Sitten tässä tehtävä kakkosen vaihtoehto B:ssä, niin lähdetään katsomaan niitä suoria kustannuksia tämmöisen yleisen maankäytön kautta. Ja siinä on kaksi eri maankäyttöluokkaa, eli siinä on tuo maatalousmaa ja sitten siinä on metsämaa, joille on tuommoinen mediaanihinta saatavilla. Ja nythän meillä on näistä maankäyttömuodoista tietoa siellä meidän GHRZ-datoissa, ja mä oon tähän avannutkin QGIS:iin jo näitä eri dataluokkia, eli täällä on tämä maatalousmaan agricultural land -aineistotaso nyt piirrossa mulla tässä päällimmäisenä, ja mulla on täällä sen alla on sitten näitä erilaisia metsäaineistoja. Ja nyt me tiedetään, että nämä metsäaineistot on muodostettu semmoisen Metson elinympäristömallinnuksen kautta, ja nämä metsäaineistoissa olevat luvut niin kuvaa oikeastaan niin kuin metsän tilavuutta siinä kyseisessä solussa. Ne nyt ei ole ihan yksi yhteen sen tilavuuden kanssa, mutta kuitenkin. Esimerkiksi tuossa nähdään, että tuossa Spruce Forest -aineistotasossa niin arvot on 0-2597,23. Ja se tarkoittaa sitä, että nuo solut, jos on arvo 0, niin siellä ei ole metsää. Ja sama pätee noihin muihinkin. Ja mitä suurempi luku, niin sitä niin kuin tiuhempi metsä siellä paikan päällä on. Ja nyt jos ajatellaan, että me haluttaisiin näitä kustannuksia ruveta työstämään sillä periaatteella, että kaikissa soluissa, joissa on metsää, niin olisi yhtä suuri hinta, niin sehän tarkoittaa sitä, että meidän täytyy nyt yhdistää nämä metsätasot, joita on nyt yhteensä 4 kappaletta. Ei vielä kiinnitetä huomiota siihen, että mikä se niin kuin varsinainen solun arvo on, muuta kuin että sen pitää olla yli 0 niissä soluissa, joissa metsää on. Ja mehän voidaan tämmöinen operaatio tehdä suoraan sillä viisiin, että me lasketaan yhteen nämä rasterisolut. Ja täällä QGIS:ssä, kuten ArcGIS:inkin puolella, niin löytyy semmoinen raster calculator -työkalu. Se löytyy tätä rastervalikosta. Ja me voidaan tähän ihan vaan hiirellä klikkailla nyt. Voidaan laskea yhteen koivumetsät plus muut lehtipuustoset. Nämä kaksoisklikkauksella siirtyy tänne, ja sitten tältä operaattorivalikosta voidaan ottaa sopiva laskutoimitus tähän. Ja sitten tämä kivasti meille kertoo, että onko tämä nyt oikein tämä meidän lauseke tässä. Eli lasketaan nyt nämä kaikki yhteen, ja nyt meidän täytyy tallentaa sitten tämä. Ja me voin tallentaa se tänne Data New Rasters -kansioon. Ja mä annan tälle nimeksi, että All Forests Summed. Koska sitähän me on tässä. Laitetaan vielä tuo TIFF-pääte siihen, vaikka täällä meillä GeoTIFF onkin valittuna. Jes, ja nyt ei muuta kuin painita OK. Ja se tapahtui hyvin nopeasti. Ja täällä meillä näkyykin tämä lopputulos nyt tässä päällimmäisenä. Okei. No nyt sitten, jos me jatketaan tämän metsäaineiston työstämistä, niin kun meillä niille metsäsoluille niin oli yksi hinta, niin nythän meidän pitäisi sitten saada tämä All Forests Summed -tieto binääriseksi, eli 0-1 muotoon. Ja ArcGIS:ssä me voitaisiin käyttää siihen reclass-työkalua. Ja nyt itse asiassa täältä QGIS:stäkin niin löytyy ihan samanlainen työkalu. Eli se ei nyt löydy täältä raster-valikosta, mutta täältä Processing ja Toolbox, niin täältä me nyt päästään. Ja mä oon sitä vasta käyttänytkin, eli mulla se ehdottaa sitä tässä.
Mutta ihan tähän search-kenttään kirjoittamalla reclass, niin se ehdottaa sitä. Eli reclassify by table on tämä meidän työkalu, mitä haluamme tässä käyttää. Sitä kun tuplaklikataan, niin päästään tähän työkaluikkunaan. Ja all forest summed on se, mitä me halutaan uudelleen luokitella. Ja sitten meidän täytyy syöttää tähän työkaluun tämmöinen uudelleenluokittelutaulukko. Ja ihan samalla lailla kuin ArcGIS:inkin puolella, niin täältä me lisätään rivi. Ja nyt minimiarvo niille soluille, joissa ei ole metsää. Ja meidän kustannuslaskelmaa varten, niin minimiarvo on 0. Ja tämä maksimiarvo sitten tässä ei-metsää luokassa, niin mä laitan tähän nyt 100. Eli mä ajattelen, että sellaiset solut, joissa se metsän tilavuus on aika pieni, niin ne ei varmastikaan sitä mediaanihintaa kustanna. Ja näille soluille mä haluan antaa arvoksi 0, eli ei-metsää. Sitten seuraava rivi. Tämä rivi koskee nyt niitä soluja, jotka ovat metsää. Eli laitetaan tänne minimiarvoksi nyt se 100, mikä oli tuossa edellisessä luokassa maksimi. Ja nyt meidän pitäisi sitten muistaa, mikä se oli se tämän meidän kyseisen All Forest Summed tason niin maksimiarvo. Ja mä muistelen, että oliko se... No, pelataan nyt varman päälle. Mä laitan vaikka 6000. Se voi ampua yli siitä aineiston todellisesta maksimista. Vai oliko se 6700? Apua. Mä laitan tähän nyt kuulkaa 10 000. Sitten annetaan näille soluille arvoksi 1. Ja sitten OK. Ja nämä muut parametrit on ihan oikein output data type, tämä vaihdetaan, että int 16 se riittää. Ja sitten me voidaan tästä tehdä tosiaan tämmöinen väliaikainen tiedosto, eli run. No niin, se meni nopeasti. Sitten close. Ja nyt meillä näkyy, että meillä on täällä tämmöinen 1-0 muotoinen rasteri tuloksena. Nyt nämä värit on vähän hassusti, ne mitkä on ykköstä, niin ne oli nyt niitä metsäisiä soluja, niin mä nyt käyn vaihtamassa nämä arvot toisin päin. Eli otetaan unique values ja täältä classify, kun klikataan, me nähdään, että täällä todellakin tässä rasterissa on vain arvoja 0 ja 1. Ja laitetaan arvo 0, niin tämä väri voisi olla ihan tuommoinen harmaa. Ja sitten nämä, kun nämä on niitä metsäsoluja, niin näille laitetaan joku tämmöinen metsäisen vihreä. Sitten painetaan apply ja OK. Yes. Täällä on jonkun verran noudata arvoja ja ne näkyy täällä mustana. Eli niistä näkyy siis läpi. Niistä näkyy läpi nuo landmask.diffin solujen arvot. All right. Siinä olisi meillä nyt binäärinen metsärasteri. Ja mäpä vielä, jotta en mene ihan sekaisin, niin nimeän uudelleen tämän, että on reclassified forest raster. Näin. Tallennetaan tämä projekti välillä. No niin. No, ei mennä niihin euroihin vieläkään, vaan otetaan seuraavaksi nyt sitten käsittelyyn ne maatalousmaat. Elikkäs meillä on tässä tämä agricultural land. Data nyt auki ja tässä arvot on 0 ja 96 välillä. Ja tämähän nyt kuvastaa semmoisia soluja, joissa on jotain maaseutuluonnon arvoja. Eli luonnon monimuotoisuuden kannalta arvokasta maaseutumaata. Ja nyt voidaan ajatella, että tälleen niin kuin maaseutumaan hinnan kannalta niin kaikki solut, joissa on arvo yli 1, niin menee sitten siihen maatalousmaa-kustannuskategoriaan. Eli meidän täytyy nyt tästäkin luokitella niin kuin kaksiluokkainen
tavallaan binäärinen aineisto, jossa niin kuin siihen alempaan luokkaan menee ne solut, joissa on arvo 0, ja ylempään luokkaan ne solut, joissa on arvo enemmän kuin 0. Mutta huom, nyt kun meillä on sitä 0 ja 1 jo käytetty täällä edeltävässä binäärisessä rasterissa, niin nyt me ei haluta niitä samoja arvoja käyttää tässä agricultural land-kohdalla, jotta ei vaan niin kuin me tiedot sekaisin. Nyt meidän täytyy vähän suunnitella etukäteen, koska me joudutaan kuitenkin laskemaan tämä metsätaso ja tämä maatalousmaataso vielä yhteen tuossa myöhemmässä vaiheessa. Ja siinä vaiheessa me halutaan erottaa ne metsäsolut noista maatalousmaasoluista. Ja nyt mennään taas tänne Reclassify by Table-työkaluun piiriin. Ja joo, nyt halutaan tämä Agricultural Land, tätä aineistotasoa luokitella uudestaan. Ja nyt tänne Fixed Tableen, eli tähän uudelleenluokittelutaulukkoon, niin ne solut, joiden arvo on 0, eli minimi on 0 ja maksimi on 0, niin tehdäänpä niin, että annetaan näille soluille nyt arvoksi 10. Oho. Joo. Eli niille soluille, joissa arvo on 0, niin niille annetaan arvoksi 10. Ja sitten niille soluille, jossa arvo on 1 tai enemmän, laitan vaikka 100, niin niille annetaan sitten arvoksi 20. Te näette kohta, mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Mä nyt vähän häiritsee, jos tuossa on niin kuin 0 ja 1. Mä laitan ihan piruuttaan tuohon kuitenkin maksimi 1 näin. Ja ok. No data value voi olla tuo, vaihdetaan taas int 16 tänne, ja sitten varan. No niin. Ja nyt sitten tämä reclassify, tämä on nyt se. Agricultural land. Tämänkin voitaisiin nyt piirtää vähän eri lailla. Ja katsotaanpas, minkälaisia uniikkeja arvoja täältä löytyy. Eli täältä löytyy 0 ja täältä löytyy 10 ja täältä löytyy 20. Ja nyt tässä vaiheessa voi alkaa niin kuin aivot mennä aika pahasti jo solmuun. Ja nyt jos muistetaan, että mitenkä me äsken tätä luokittelua tehtiin, niin me annettiin arvo 20 nyt niille soluille, jotka on maatalousmaata. Ja tämä arvo 10 tuli nyt sitten niille soluille, joissa niin ei ole nyt sitä maatalousmaata. Jätetäänpäs tuo 0 ihan 0:ksi. Tämä väri voitaisiin muuttaa semmoiseksi vähän enemmän pellon väriseksi. Kokeillaanpas näin. Ok. Jes, ja nyt me nähdään, että tuohon nollaluokkaan, niin siihen menee muun muassa nämä niin kuin vesistöt. Ja sitten jos mä laitan tämän Reclassified Forest Rasterin, niin suurin osa nyt noista metsäsoluista menee myös sitten siihen. Ja nyt sitten, mitä me seuraavaksi tehdään, kun me halutaan nyt yhdistää
nämä metsäpeitteen tiedot tuohon maatalouspeitteen tiedoiksi tai tietoihin, niin nyt me vaan lasketaan yhteen nämä kaksi uudelleen luokiteltua rasteria. Eli otetaan täältä rastervalikosta rasterkalkulaattor ja lasketaan yhteen reclassified agricultural land plus reclassified forest raster. Ja nyt meidän täytyy tallentaa sitten tämä. Ja laitetaan tänne forest plus agriculture. Ja ok. Se meni nopeasti läpi. Otetaan pois piirrosta tuo. Ja nyt meillä on täällä, katsotaanpas minkälaisia arvoja meiltä löytyy. Jostain syystä tykkään aina tällä käydä katsomassa nämä, tällä virto-ohjelman. Meillä on arvoja 0, meillä on arvoja 1, meillä on arvoja 10, 11, 20, 21. Ja mitä nämä nyt tarkoittaa? Niin näähän tarkoittaa sitä, että näissä nollasoluissa, niin näissä ei ole metsää eikä näissä ole maataloutta. Ja näissä soluissa, joiden arvo on 1, niin näissä on metsää. Sitten näissä soluissa, joissa on arvo 10, niin näissä ei taaskaan ole metsää eikä maataloutta. Soluissa, joissa meillä on arvo 11, niin meillä on metsää, mutta ei maataloutta. Sitten näissä soluissa, missä meillä on arvo 20, niin näissä meillä on maataloutta. Ja sitten soluissa, joissa meillä on arvo 20, niin näissä meillä on maataloutta ja metsää. Ja kun nämä on niin kuin 100 metriä kertaa 100 metriä soluja, niin sen takia näissä nyt voi olla niinku useamman sorttista maanpeitettä, kun tämä meidän lähtöaineisto oli yleistetty. Mä laitan nämä alkuperäiset koodit tähän näkyviin, kun tämä auttaa meitä tuossa seuraavassa vaiheessa. Noin. Se, että me luokiteltiin nyt vähän eri periaatteella näitä maatalousmaa- ja metsäsoluja, tuossa Reclassify by Table-työkalulla, niin se auttoi meitä niin kuin saavuttamaan tilanteen, jossa me nyt näistä numeerisista koodeista nähdään suoraan, että missä niistä lähtöaineistoissa nämä kutkissolut oli, eli mitkä on niin kuin metsää ja mitkä on maatalousmaasoluja. Ja nyt sitten voin painaa ihan tästä apply ja ok. Ja nyt meidän pitäisi saada nämä jälleen kerran luokiteltua uudestaan sillä lailla, että me saataisiin niin kuin kolmiluokkainen rasteri aikaiseksi. Ja sen pitäisi sen rasterin koostua soluista, joissa ei ole metsää eikä maataloutta. Ja sitten soluista, joissa on pääsääntöisesti metsää ja sitten soluista, joissa on pääsääntöisesti maataloutta. Ja me nähdään se nyt sillä lailla, että nämä nollasolut menee siihen ekaan kategoriaan
Sitten nämä solut, joiden arvo alkaa ykkösellä, niin nämä menisivät siihen metsäkategoriaan. Ja sitten nämä solut, joiden arvo alkaa kakkosella, niin nämä on sitten niitä, jotka menisivät sinne maatalousmaa-kategoriaan. Ja sehän me tehdään taas tällä Reclassify by Table-työkalulla. Eli Forest plus Agriculture, sitä me halutaan uudelleen luokitella. Sitten tätä Fixed Table. Ja nyt tänne lisätään rivi. Ja ne solut, joiden arvo on 0. Nyt mä laitan tuohon maksimiarvoksi 0. Niin nämä on nyt niitä, jotka ei kuulu kumpaankaan noista kategorioista. Ja annetaan niille nyt sitten, tähän me voidaan itse asiassa jo tähän value-kenttään syöttää se rahallinen arvo. Ja me oletetaan, että nämä solut nyt on niitä, joissa on niin kuin kaikista vähäisin rahallinen arvo, koska tämä meidän kustannusarvomalli on tässä vaihtoehto B:ssä sen sorttinen. Ja laitetaan niille nyt vaikka, niillä täytyy kuitenkin joku positiivinen luku olla tässä kentässä, eli laitetaan niille arvoksi 1, eli tavallaan ajatellaan euro per hehtaari. Sitten lisätään seuraava rivi. Ja tähän luokkaan me halutaan nyt ne solut, joissa on metsämaata. Ja niiden arvo tässä nykyisessä taulukossa on minimissään 1 ja maksimissaan 10. Maksimissaan 11, korjaan. Eli siihen menee ne solut, joiden arvo on 1, 10 tai 11. Ja niiden se rahallinen arvo, se mediaani kauppahinta, niin on 4840 euroa. Sitten taas lisätään rivi. Ja nyt se kaikista kallein maakategoria oli se maatalousmaa. Ja ne arvot, niin ne lähtee sieltä 20 ylöspäin. Ja nyt me voidaan ihan piruuttaa laittaa tähän vaikka 12 alkuarvoksi. Ja sitten tänne 22. Maksimiarvoksi käytännössä tähän luokkaan tulee siis soluja, joiden arvo on 20 tai 21. Ja niiden se hinta oli 10 000 euroa hehtaarilta. Me voin tätä käyttää, koska meillä on hehtaarin solut, siis tässä aineistossa 100 metriä kertaa 100 metriä solut käytössä. Ok. Joo. Me voidaan tänne taas vaihtaa tää. Mä mietin sitä output node value, kun jos me halutaan tätä kyseistä rasteria suoraan käyttää kustannuslaskennassa, niin nyt Sonason ei hyväksy sellaista rasteria, jossa soluarvo on negatiivinen tai 0. Eli meidän täytyy nyt tähän määritellä joku muu arvo ja määritellään se 1. Ja klikataan tähän myös tämä use node data when no range matches value, niin tähän kohtaan. Ja nyt me voidaan tämä tallentaa. Voin tallentaa se tänne datakansioon ja annetaan se tänne nimeksi vaikka genera. Se tallennetaan tiffinä. Ja sitten run. Ja se meni nopsasti läpi. Jos mä täältä nämä muut otan pois piirrosta, niin tuo landmask voi tuolla näkyä.
Values. Ja nyt se sitten ajattelee se arvon yksi noudattaa arvona. Joo, noudattaa. On ykkönen. Ok, mutta nyt me kuitenkin nähdään, että täällä on niin pikseleitä, jotka on maatalousmaata. Ne näkyy tuossa nyt tuollaisella harmaalla. Ja niillä on tämä korkeampi arvoluokka. No niin. Nyt mua itseänikin kovasti jännittää, että meneekö se Z-ajo läpi silloin, kun käytetään tätä rasteria, joka me äsken luotiin.